tulostin oikein tämmöisen kuvan, että keijuhörhölöistä on vaihdettu tämmöisiin vähän niin kuin supersankarihenkisiin asusteisiin. Olis tämä nyt ihan tämmöinen uuden musiikkityylin myötä sitten tarvittiin uudenlaiset releet myös. Joo, meidän oli pakko vaihtua supersankareiksi, kun jotenkin toi keijujuttu ei enää tepsinyt niin hyvin. Ei vaan, siis liittyy tosi vahvasti musatyyliin. Me haluttiin myöskin pikkasen karistaa sitä, kun ei ole yhtään enää goottihenkistä musaa tällä levyllä, niin pikkasen ehkä sitä. Totta kai se pitää aina mennä yhdestä äärilaidasta toiseen äärilaitaan, mutta pieni pesäero siihen. Oliko tästä iso vääntö tästä heidän kanssa tästä musiikkityylistä esimerkiksi? No, siinähän kävi tosiaan näin, että mä sanoin alkuun, kun aloin tekemään sävellysprosessia, niin mä sanoin, että nyt on sellainen fiilis, mä haluan niinku täyden rauhan, kunnes levy on about sävelletty, ja sen jälkeen me jatkettiin levyn tuotantoa, ja silloinkin tuli jotenkin sellainen vahva fiilis, että me haluttiin tehdä tavallaan vaan tosi pienen porukan kanssa se levy, eikä vielä soittaa sitä levyyhtiöille eikä muille, koska viime levylle ehkä tuli vähän se, että siinä oli niin monta kokkia hämmentämässä soppaa, että siellä oli aina jollain joku oli mielipiteitä, ja tuntui yhtäkkiä, että se niin kuin koko juttu prosessi meni siihen, että oli liikaa ihmisiä, joilla oli mielipiteitä ja ei pystytty keskittyä aina olennaiseen, mutta tämän levyn kanssa me tosiaan soitettiin levy vasta, kun se oli valmis levyyhtiölle. Ja olitteko itse läsnä? Ei oltu läsnä, mutta ette nähneet niitä ilmeitä. Että ei, mutta se oli varmasti tietyllä tavalla pieni shokki, koska meillä on metallilabeli ja tämähän ehkä, en sano popein indikalevy, koska olihan indika alkuaikojen musiikki myöskin aika poppia, mutta aika lähellä sitä, että sen takia tosi kaukan Away Away -matskusta. Ja kyllä niillä oli, me keskusteltiin siinä monesti, niillä oli vaikeuksia miettiä, että miten me tehdään promootionkaan. Eihän niillä on kaikki markkinointikanavat suoraan Heavy Metal Goat-lehdille, ja ilmeisesti tehtiin niin, että markkinoimme tätä silti Heavy Metal Goat-lehdistä, koska musta tuntuu, että 100% tämän levyn promosta on ollut sinne, ja sitten mä aina vähän silleen, että no, mä aina kerron, että mikä on mun suosikki metallibändi, ja meillä no mikä se on hyviä keskusteluja. Nightwish luonnollisesti. Me on myöskin ollut mikä on mun myöskin kun mennään näihin metallialagenreihin, niin silloin mä oon aina vähän aikaa vähän hämillään, että ootas nyt. Tää oli selkeästi myöskin uudenlaisen työskentelytavan oppiminen, että studiossa ei hengailla, vaan siellä tehdään duuni, että se ei ole mikään. Se ei ole, no totta kai taloudellisestikin ihan järkevää, että siellä ei hengailla liikaa, mutta sit se oli ne lauluista, monista jutuista, jos ei tykännyt jostain rytmityksestä, sano tosi suoraan, että on ihan pielestä, korjaa heti. Ja sit se joskus jostain, vähän se nillitti jostain, olikohan se mun B-lausuminen. Englanninkielen B-lausuminen oli meidän tosi iso kriisi, ja mä päätin sen jälkeen, että mä treenaan sitä niin paljon, että ensi kerralla kun mä näen sen Rolandin, niin mä korjaan sen B-tä. No saako sen englanninkielisen B nyt kuulla? No en mä tiedä, katsotaan, älä nyt tulee painetta. Joo, mut ei siis, se oli kiva ja hyvällä tavalla tiukka, sanotaan sellainen, että tietää, että sieltä ei ainakaan tuu. Tietää, ettei sano mitään sen takia, että se haluaa olla mukava, vaan ja mulle, riippuu tyypistä, mutta mulle sellainen toimii hirveän hyvin ja se on hirveän motivoivaa, koska jos mä saan kritiikkiä, niin mulle tulee enemmän sellainen. Ikuisuutta, nyt lasken ikuisuutta. Se oli hauska, me aloitettiin se ikään kuin joku vaan vitsaili jostain, ne kaikki vähän nyrpisteli nenänsä, kun mä soitin ne ekat sanat ja se oli totta, ei ollut mun vahvimpia. Ja sit se oli, no mitäs jos niinku vitsille, että mitäs jos tähän lauletaan tällainen Carpe diem, ja kaikki vaan, että joo, sit vedetään tähän tää kohta. Yhtäkkiä me huomattiin, että itse asiassa nämä sanat onkin aika hyvät. Ja mun mielestä ne on yhdet ihan vahvimmat sanat meidän levyllä. Bändiläiset on ollut muutenkin tällä levyllä, ne on ollut hirveän hyviä kriitikoita. Niillä on ollut hyviä ideoita, ja mä tajusin sellaisen myöskin, että osan tarinoista, jotka kertoo ja tuntuu itselle, että ne on täysin loogisia, niin se ei ole mitään, että jopa ehkä liian yksinkertaisia. Ja sit sä soitat ne jollekin muulle, ja ne on ihan silleen, että mä en tajua yhtään, mistä tässä puhutaan. Hyvä. Niin se pitää mennäkin, on vastaus. Niin, mutta sitten huomaa, että okei, voisin tähän pienen asiaa selventävän yksityiskohdan laittaa. Ja kun oli 3 vuoden tauko, niin kun alkoi tekemään haastatteluja, niin kyllä sitä vähän
aluksi oli ihan silleen tapua, että kun on tottunut, että puhuu hirveän avoimesti, puhuu ystävien kanssa ja ympärillä ihmisiä, joihin luottaa, niin sitten sitä välillä miettii, että apua, että miten paljon näissä saa hölistää ja miten paljon pitää sensuroida ja vähän sellaiset, mihin vetää rajat. Enemmän mä oikeastaan mä en hirveästi mieti promoa, enkä välttämättä, että mitä mä siellä puhun muuta, kun sitten mä huomaan, että jos mä oon puhunut liikaa tai kertonut törkeitä vitsejä, niin usein mä silloin alan saamaan palautetta. Mä oon tämän levyn promotion tiimoilta joutunut esimerkiksi 2 kertaa jo puhutteluun. Kukas niitä puhutteluja pitää? Mä en voi kertoa, kun mulla on sopimus, että mä en puhu hirveästi yksityiselämästä, mutta voin kertoa, että ehkä liittyy ihan vähän niin kuin perheeseen, että mistä tuli viisaita perheenjäseniä, jos tuli puhutteluja parista kommentista, että Jonsu, onko aivan pakko sanoa noin lehdessä? No missäs muualla? Sepä se. No sulla alkaa olla kiire, mä täytyy pistää tämä haastis läjään. Niin ihan että pidän mun aikatauluista huolta. Pakko se jonkun on pitää. Sulla pukkaa 30 tässä ihan nyt hetkinen tätä kuvattaessa yli huomenna. Onko kriisin paikka? Vai tiedä, suuret juhlat varmaa tulossa? Ei mulla oikeastaan nyt ole, koska mähän pidin sen 15V kesän viime kesänä ja silloin tuli varmaan se, että viimeiset hetket nuorena me tehtiin yhden kaverin kanssa veto, että pystytäänkö me elää harmoniassa yksi vuosi, eikä juhlita esimerkiksi ihan hirveästi. Urheillaan, nukutaan, meillä on säännöllinen elämänrytmi. Ihan vieras käsite mulle. No. Katsotaan, mitä käy. Paljon, mistä te löitte vetoa? No voikohan mä tätä... Mä en... Taas joudut vanhempien puhutteluun. Mä en voi tätä ehkä sanoa. Mä en voi tätä sanoa, koska tää voi olla No, mitäs mä tätä selittelen? Mä en voi sanoa, mistä me lyötiin vetoa, mutta tää veto oli periaatteessa silleen, että koko vuonna, tää on aika kova, koko vuonna ei saa maksimissaan vaan hätätapauksessa 2 lasiviiniä, mutta ei sen enempää. Eli koko vuosi ilman esimerkiksi nousuhumalaa. Mitä jos ne 2 lasia viiniä vetää 2 sekuntiin? No niin, no, mutta sit ei saa huijata, sä tunnet kyllä, kun sä alat humaltua. Nyt on 3 viikkoa takana ja itse asiassa on ollut ihan hyvä fiilis, hirveästi niin kuin enemmän energiaa. Kyllä se varmaan kuule unohtuu, se, jos on vaikka tissutellut vähän joka ilta, niin kyllä se unohtuu sitten siitä ajan kanssa. Niin ja sit tiedät sä, että jos ne jotenkin yhdistelee, että 12 vaihtuu vuorokaus, 2 just ennen ja 2 just jälkeen. Ei vaan, ei nyt ei huijata. Mikään ei ole niin ovella kuin nainen. Tässä se huomattiin taas.